Se queda sagaloso. No, ni no lo sé. Ven, va con mi tarde. Ensin täytyy sanoa, että tuolla absintti niin kuin juodaan, niin ei juoda yleensä tällainen raakana ja ehkä näin opetusvideo, se on ehkä niin kuin tällainen niin kuin hiukan tällainen niin kuin vahva aihe. Ehkä juodaan raakana. Ei siihen mitään laite mehuja tai muita. Vai juodaan suoraan siitä kurkkuun ja siitä alas. Vaikka olisi saatana kuin vahvaa, niin se juodaan sinne kurkkuun ja siitä näin. Nyt Marko sitä niinku tällä niinku valmistautuu hiottamiseen ja näin. Se on tällainen pieni niinku lasi, mutta niin saatana vaavaa, että siitä voi norsukin nukkua viikon. Mitä tää pitäis vittu ajatella? Enpä tiedä, mutta kohta se maistellaan, mitä absintti maistuu ja näin. Se on kyllä piru vahvaa, niin vahvaa, että mä ruvetaankin nukkuu, ties kuinka monta viikkoa näin. Yeah.